ihmisen elämä on siltojen rakentamista ja purkamista. Koskaan ei tule valmista. Aika loppuu aina kesken. Jokainen ihminen vajoaa ainakin kerran eläessään ihmissuhteidensa virtaan. Se kylmää kipeästi. Ihmisten väliset sopimukset ovat sidottuja aikaan ja olosuhteisiin. Joki syö oman uomansa. Erotessa suru iskee puseroon. Vapaus osoittaa heikon purjehdustaitonsa. Ihminen paikkaa purjeitaan. Viha jakaa kahdelle rannalle. Jaettu menneisyys raunioituu. Oikeassa olijat auttavat sotakirveen teroittamisessa. Suru murtuu yksin, ystävien tai ammattilaisten tuella. Mikään ei tapahdu hetkessä. Kostaminen ei pelasta mitään. Puro, oja, joki tai virta. Kaikki mikä tuntuu rakkaudelta, ei välttämättä ole sitä. Kannattaa rakentaa uusi, ehompi silta. Virta vie väliaikaisratkaisut helposti mennessä. Rakastaa ja kokea vastarakkautta on koko ihmisyyden, onnen ja tuskan ydin.